saaneen pyytää huomiotanne tänne päin. Elisa Hetvalista. Sillä, kuten eilenkin jo teille kerroin, on Elisa Hetvalista. tällainen maailmankaikkeuden pienin aikayksikkö on nimeltään Planckin aika. Planckin aika on 10 potenssiin miinus 43 sekuntia. Ja tämä on sikäli mielenkiintoinen ajanmääritys, että kun maailmankaikkeus on 13,7 miljardia vuotta vanha, ja kun sitä tarkastellaan lähellä maailmankaikkeuden syntyä, niin ajanhetkellä 0 Planckin aika, eli 0-10 potenssiin miinus 43 sekuntia, niin se aika on tällä hetkellä, se on sumea, eikä pystytä tietämään, mitä tapahtui ajanhetkellä 0. Eli siis se on noin pieni aika.